Ay, muda. Nakshoto. Mga. Mga. Ni lipal. Or kuda lakata. No niin ja aivan loistavaa päivää tälle kaikille. Tänään mä teen Stokka-striimin. Shokepe on sit myös myöhemmin pelaamassa mun kanssa tässä. Tää Stokkaassa ja pelataan. Toivottavasti niitä satanan tunareita ei nyt tuu tähän näin. Ihan. Yksi minuutti. Mä aika lataa mun puhelinta. Sä voit vetää vähän tämän päin. Ja mä vedän aika hardi. Koska tää on vähän nopeampi. Mä ehkä tuunaan tätä. Sitten kun mä saan vähän rahaa. Häh? Häh? Niin, tuunaa ja. Mitä tapahtuu? Se ei ole garda. Se ei ole mitään tuunaamista. Mulle soitetaan. Me näemme kohta. Noni. Oot ihan sitä. Sori, toi paussi mulle soitettiin. No onneksi mulla ei ole mitään hätää ja mä sain mun äidiltä luvan jo. Äidiltä luvan. Ottaa yhden IG-kuvan. Jos tää video saa 5 tykkäystä, niin mä teen musiikin. Jos tää saa 0 tykkäystä, mä teen silti. Musiikki. Musiikkivideo. No en mä tiedä, etteikö se on musiikkivideot. No. Nääkin on vaan sanontoja, mut jos tää saa 5 likeä, niin sit mä teen. Sit mä voin tehdä lisää, mitä te haluatte. Sori, jos mä en oo kauhean aktiivinen ollut viime aikana, mulla oli vähän kiireitä tossa noin. Ei sen pahemmin. Kiitos, krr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 
suu. No niin. Hei, what? Saat sä nyt tonne tietysti. Joo, mä soitan auto, sit tää rata tuli siihen mukana. Uihan mikä kolari! Jes! Oh my god! Pädäpä. Tää on näyttää, että mä oon 12. Mitä ihmettä? No nii! Avaa sukapidot! No... Täällä... Nuveja. Mä haluan olla mäkku. Se on kuukku. Mäkku. Hei! Mitä? Minä päätän, mikä minä olen. No peese! Ding dong skrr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 r
Otettiin äänet. Tingos, jatkaako tää?